suhde, oikein sänkysuhde. Suhde? Maitoa. Sitä mä kyllä mieluummin imisin. 30. Mitä keittoa tuo oli? Perunakeittoa. Mulla sama. Se on rasvaa tiukkuvaa niinku kaanaamaa. 1,50. Mistä helvetistä sitä tota keltaista ihraa on niin perkeleesti tuossa pinnalla? Lihasta se tulee. Ja tässä perkeleen keitossa ole lihaa. Jotain muuta rasvaa se on, kunhan ei olisi kotimiehiä. Kyllä se oikeeta rasvaa on. Kuoleman rasvaa se on siinä ruumiin väri. Ne on kaupasta ostettuja lihoja. Ei ollut terveystarkastajallakaan moittimista. Tuu vittu, se on tarkastanut se terveystarkastaja. Ja on tainnut olla hyvä. Keitto. Pulla. Keitto. Hei, tänne. Saatana, tulee akantunut saatama joku laki. Kattokaa tätä rasvakilmoa tässä pinnassa. Onko tämä ihmisten syötävä? Saas nähdä näitä lihapullia. Ruman näköisiä, mutta minkäs teet? Terveystarkastaja paikalle. Vittu, kun niille soittaa, niin ne tulee vasta ensi viikolla. Totta. Pitäisi olla kuin palokunta, kun soitetaan, niin 10 minuutin päästä pitäisi olla paikalla. Ei se mitään auta. Vasta sitten, kun valtio omistaa sapuskan tuotannon, tehtaat ja maat, sitten pojat saadaan puhdasta sapuskaa. Kun kukaan ei voi enää hyötyä siitä, että myy toiselle tommosia rasvakelmoja. Joku maksaa jollekin ja koko tarkastus on yhtä yhden kanssa. No enpä oikein tiedä. Ei taida pikkurahalla olla lahjoittaa. Onhan niillä rahaa. Mä ihmettelen, että miksi sapuska on niin kallista. Mä ei tarvitse vuokraa maksaa, työnantaja pestää apulaiset. Mikä nostaa hinnat paarien tasolla? Niin. Sinä se vaan ihmettelet. Voitto se nostaa hinnat. No, ne kai se nostaa hintoja. Niille tarjotaan ilmaiset ateriat muka vuokrasta, mutta kyllä se tiedetään, että työllä sit se loppujen lopuksi maksaa. No enpä tiedä. Jos 3 mesua syö siellä ilmatteeksi, niin ei se ole monta killikkiä jätkää kohta. Lesken rokoa.